Irma, anna mulle lempeä, Irma. Vittu Jaska, tajuaksä mä oon vittu ihan vikat, vittu, missä vitus meidän vika pisse? Missä pisse? Onks se vittu Jaska juonosta meidän vittu ainoa pisse? Vittu Jaska, kato, täällä se on. Ei vittu löysinkö? Ei vittu, missä vittu se on Jaska? Jaska, en minä tiedä, minä nyt tutkin sitä itsekin. Jaska, vittu. Vähän ärsyttää. Vittu, nyt on vittu pissekin loppu. Vittu, tajuuksä Jaska, mä en löydä näitä, mä reakit tänne. Se vittu, tajuuksä, mä hakee pisseä Jaska. Onko joku äijä tossa? Se tulee väliin Mikonlahden kalja. Vittu Rape, hei heitä musta pisseä. Tajuuksä, että vittu Jaska on juonut meidän kaikki kaljat. Ai ei, omakin kalja tuossa kesken. Vittu Jaska, mä tajuan, mä lähden kohta. Se sinne meni mä rislakki, vittu. Mulla ei pussimassia himaa, mitä vittua mä teen. Nyt kyllä Rape aina kalja. Rape, heitä pisse!